Voitaisiin aloitella hommat tästä äänenvaimentimesta, eli tää on vähän elämää nähnyt, mutta tässä on kuitenkin ihan hyvät soundit vielä, niin en vaihda sitä nyt tähän väliin. Eli kokeilen saada maalattua tän itse kummakestos spraymaalilla, katsotaan miten se siinä pysyy, tai yleensä se on pysynyt ihan hyvin, ja mun mielestä olisinko mä tämänkin maalannut jossain välissä ja siistiltä näyttää. Tota täytyy vähän hioa, eli siinä on vähän jotain pinttynyttä möljää, joka ei muuten siitä lähe. Eli lähdetään hiomaan sitä ihan kahdisatasella paperilla vaan, että ei mene sitä ihan liian hienoksi. Täällä lähtee tosta toi lika pois ja siihen tarttuu sitten se maalikin paremmin. No jänkän päädyt on tarttu jättää tolleen kiiltäväksi, mutta tää keskiosa, niin tän voi ihan suruttavaan tälleen niinku hioo hyväksi ja sitten maalata vaan. Lähinnä nyt silloin, että pääsee testailen tuota detsiä, että en tiedä nyt, että jääkö tää pysyvästi siihen sitten käyttöön, mutta katsotaan sitä sitten. Tällaiset liimajämät. Kuumakestomaalia, niin pitäisi pysyä. Ja täällä on maalauskoppi nyt valmiina, eli aika tyylikkäästi teipattu siihen. Eli niin kuin huomaatte, elämää nähnyt änkkä, mutta hyvä, siitä tulee aina ilmastointi vielä päälle, sitten voi alkaa suihkimaan. Ja vetoja vaan. Maalia kun on hyvin sekoiteltu, niin sieltä vaan sitten korkki pois, aletaan suihkimaan. Ohuita kerroksia, ei tuu valumia. Eli alkuun sitä maalia vähän joka puolelle ohut. Ollut tämmönen kerros vaan, ja tosiaan mä oon teipillä suojannut, niin ei sitten mene tuota maalia niihin päätyihin, eli kiiltäviin osiin, niin sit tulee varmasti siistin näköinen. Tästä tää tosiaan lähtee, ja mä luulen, että tässä sillä välin, kun mä otan, että maali kuivuu, niin alan noita katteita heittää netsiin paikalleen. Siitäkin on tullut aika monta videoklippiä tehtyä, niin palaillaan varmaan tossa kohtapuoli asiaan sitten, että kun hommat vähän on päässyt sillä lailla vauhtiin, niin tiedän suunnilleen, mitä olisi tarttu seuraavaksi sitten ylipäätään tehdä. Tästä änkän maalaamista on nyt muutama päivä vierähtänyt, eli se on saatu detsiinkin kiinni. Eli käytännössä mä maalasin vaan aika monta kerrosta siihen niin kuin kuumakestomaaliin, ja pinnalle mä laitoin sitten vielä semmosen niin kuin lakan, vai minkä mä laitoinkaan siihen, niin siihen sai sitten ton kivan sävyn. Tästä tuli mun mielestä todella hyvän näköinen, eli tässä oli vaan siis käytännössä se idea, että äänenvaimeni oli huonossa kunnossa, mutta mun mielestä siellä oli sen verran hyvät villat kuitenkin, että se piti ihan hyvää ääntä, ja niin kuin huomaatte, mulla ei ole vielä lasillista kiinnikettä, silleen se on nippusiteellä tuolla, mutta hyvin se pysyy. Eli ajattelin nyt kokeilla, kun sä tuolee hyllyssä maalia, että minkälainen lopputulos siitä tulisi. Eli mopohommissa pystyy säästämään aika paljon rahaa sillain, että jos on vaikka vanha mopo, niin ei tarvitse silti välttämättä uutta äänenvaimenta ostaa. Eli muutaman euron spraymaalilla, että saa näin siistin. Ja periaatteessa vähän kuin metal polishia laittaisi tuohon vielä lisää, niin saisi tästä päästä pienet naarmut piiloon. Mutta mun mielestä on ihan ok näköinen tollain. Tämänkin videon pointti se, että vähän pientä hommaa pikkuhiljaa detsiä eteenpäin. Meinaan siis, tää piti saada myytyä jo varmaan pari vuotta sitten, ja sit mä ajattelin, että tätä olisi myyty pääsiäisen aikoihin, no eipä myyty silloinkaan, ja ajattelin, että myydään kesäkuussa, ja sesunta alkaa odottelee edelleen, mutta täytyy se varmaan nyt uutena tilata, kun käytettynä en ole mistään löytänyt, ja täytyy vähän kaasariin vielä sääntää, eli tässä on vähän käynnistysongelmia vieläkin, eli starttikaasu kulkee aina mukana. Kyllä se siitä vielä maailmalle saadaan, mutta toi jänkkä on ihan siisti, sille täytyy vaan kunnollinen kiinnike tehdä, mutta palaillaan detsin kimppuun tässä joku päivä paremmalla ajalla jälleen kerran.